katsotaanpa. Olisiko se särki uinut katiska? Mä oon vettä tänne, niin saakava sitten me sumputetaan noita, että vie elämänä. Esimerkiksi tää pitää laittaa sumppu tuolla. Otetaan huvikseen, mitä se paisi. Painaa 2.7 tämä tyhjä näyttää. Oliko täällä on? Se on 12 kiloa. 13. 14. Se 11 kiloa näköjään oli. Oli kalaa. Tässä näkyy, miten me on muutettu tää luukku tänne koko leveltä tänne alareunaan, niin tää on käytännössä sikanopia tyhjätä, että avannolle kun tulee ja jos ei mihinkään kamerankaan joudu pelaamaan, että avannolle tulee ja hakkaa lapiolla, tuossa ne tuumanen jää yöaikana, kun on nyt vähän yöpakkasia vielä, niin jää hakkaa ja tyhjää tän katiskan ja mäskää ja jatkaa matkaa, niin siinä minuutti perkka avaan tuosta. Tästä näkyy muutaman. Voi miten se tyhjääntyy kerralla käytännössä, että ei tarvi vaan viistellä ja puistella. Ja jos keskittyis vielä homma, että homma eikä puhumiseen, että kaatas ne tuonne laatikkoon eikä maahan, niin olis vielä parempi. Meinaisko mennä vähän ohi sektori? Se on tuo kamerankaan pelaa, niin menee tämmöseksi tusaamiseksi tämä homma. Tiedätkö Alpi mitä? Tykkääköhän äitikö sun hanskat alkaa haisemaan niin sanotusti vähän kalalle? Haittaakohan se? Eikä kiusa. Käypä tuota pesemässä, pesepä ne hanskat siinä hangessa. Hiero sinne. Mäski pitää.